Mitä iloa siitä perfitestauksesta sitten on? Okei, jos joskus on sattunut niin, että ennen joulua oot halunnut surffailemaan lelukaupan sivuille, on tyypillistä, että oot eksynyt esimerkiksi BR Toysin tai Toys R Usin siihen verkkokauppaan. Ja siellä on pikkusen kiusallinen mekanismi implementoituna eli rakennettuna. Se on sellainen, että tässä on sun vuoro, tai siis jonotusnumero tänne meidän verkkokauppaan. Ja sun jonotusaika on tällä hetkellä 35 minuuttia. Ja sitten, what? Miksi verkkokauppaan on vuoronumerot ja jonotusaika? No tietenkin siksi, että niiden kapasiteetti ei riitä palvella siellä niin kuin systeemissä. Niin kaikkia halukkaita asiakkaita heti. Verkkokaupassahan tämmönen on ongelmallista. Se seuraava kauppa on klikkauksen päässä. Ja tää on se mun pointti. Olipa se sun uusi sovellus, niin sitten tämmönen makee mobiilisovellus, mihin sä tarvit kuluttaja-asiakkaita, tai tämmönen B2B-bisnes, aivan sama mikä se niistä on. Jossain vaiheessa tulee aina niitä tilaisuuksia, että tulee semmoinen ruuhkahuippu. Sanotaan, että markkinointikampanja on onnistunut aivan satumaisen hyvin. Niin tulee ruuhkahuippu. Niin pystyykö se sun tuote hanskaamaan sen ruuhkahuipun sillä tavalla, että ne kaikki tähän tuotteeseen tutustuvat, on ihan, että vitsi, tää on briljantti. Tai vaihtoehtoisesti, jos tulee se sesonki, Black Friday tai joulumarkkinat, niin pystyykö tämmöisessä tilanteessa se tuote hanskaamaan sen ruuhkahuipun? Koska nämä huiput, niitä tulee harvoin, niin ne on yleensä onnenkantamoisia. Tämmöisiä, että joku vaikka somettaa Twitterissä sinusta semmoisen makea jutu, ja se niin kuin räjähtää käsiin tämmöinen viraalipostaus. Niitä tulee tosi harvoin. Ja kun se tilaisuus tulee, niin pystyttekö te varmuudella hanskaamaan sen tilaisuuden synnyttämän mahdollisimman teille? Hirveän harva pystyy vastaan tähän, että joo, pystytään. Perfitestaus tietenkin huolehtii siitä, että pystyy kytkeytymään tämmöisen tilaisuuden tuottamaan potentiaaliin kasvulle. Okei, näitä syitä on yhteensä kolme. Nyt toinen syy, mitä iloa tästä perfitestauksesta sitten on. eBay ja Amazon on tehnyt tämmöistä tutkimusta, että kaikissa heidän verkkopalveluissa, niin mikäli se vasteaika, eli kuinka nopeasti niin kuin uusi sivu päivittyy ja niin kuin ilmestyy sinne näköiselle, niin jos se vasteaika hidastuu 100 millisekuntia, siis se on noin lyhyt aika, 100 millisekuntia on niin kuin sormien napsautus, niin jos se vasteaika keskimäärin hidastuu 100 millisekuntia, niin tämän palvelun tai tuotteen synnyttämä liikevaihto pienenee 1%. Puoli sekuntia ei tunnu myöskään pitkältä, mutta se tarkoittaa jo 5%, ja 1 sekunti tarkoittaa 10% liikevaihtonotkahdusta. Vastaavasti nämä molemmat on huomannut, että jos me pystytään optimoimaan 100 millisekuntia timmimmäksi sitä meidän tuote, että se vastaa nopeammin ihmisten tarpeisiin, niin silloin käy niin, että liikevaihto nousee 1%. Kasvavia kassavirtoja paremmasta perfistä, täysin kiistämätöntä mitattua. En tiedä, soveltuuko tämä just sun bisnekseen, mutta kun me tiedetään tämä ihmisissä piilevä mekanismi, niin on alttiimpia ostamaan lisää ja puhumaan suotuisasti sinusta, niin kannattaako tätä 100 millisekunnin mekanismia jättää vivuttamatta sun kohdalla? No niin, mä vähän sähläsin tämän kameran kanssa ja kaadoin ton standi. Hei, mitä iloa perfitestauksesta on kolmas syy? Kaikella liiketoiminnalla on suunta. Asiat maailmassa harvoin pysyy semmoisena kuin stabiilina ja vakiona. Nollassa. Edes ruumisarkussa ei mätäne silleen niin kuin tasaisesti, vaan se silleen vähän notkahtelee tälleen. Eiks niin? Kaikki maailmassa omaa suunnan. Ja liiketoiminnan suunta on joko ylöspäin, se on kasvava, tai sitten se on kuihtuva. Ja on aika tyypillistä, että liiketoiminnan omistajat, harjoittajat, tuotekehityksen tekijät, ne kaikki haluaa vähän salaa, että tämä olisi kasvava, tämä softatuote oikeasti menestyisi. Niin nyt meillä on tilanne, että jos me ollaan tänä päivänä tehty kompromisseja sillä meidän tuotteen perfillä, ja se jo nyt vähän ontuu, ja samaan aikaan me toivottaisiin saada aikaan kasvua, ja yritetään ponnistella sen kasvun tuottamiseksi, niin meillä on tämmöinen pulma, että me ollaan tilanteessa, kun me yritettäisiin vähän niin kuin pumpata kasvuhormonia syöpäsolulle. Ja sehän ei ole kauhean hyvä tilanne. Mitä isommaksi tämä liiketoiminta skaalautuu, sitä isommaksi tämä perfi aiheuttama niin kuin ongelma kasvaa. Jolloin kannattaa mieluummin hyökätä sen pulman kimppuun saman tien ja korjata se nyt, koska sitten sen jälkeen se kasvuhormoni, sehän tuottaa vaan niin kuin entistä tiimimpää ja fitimpää suorituskykyä, eikö vaan? Ja tästähän ei voi syntyä muuta kuin menestystarina myöhemmin.